David, ja tässä on se iso taave. Big David. On tämä niinku selvästi isompi on jo. Kokkeilla ei oo pikki aika. Lähtekö ikinä ennen pyörimään? Lähtekö ikinä ennen pyörimään? Sullahan ei tässä oikeastaan ole kuin ohjaamo muualla. Savua turjaa ottaa vähän. Aika hyvin. Joku sano tuossa sinun videon kommenteissa, että taavetissa huono iä, mutta ei minustahan se on komme on taaveti. On se tämä, että on aikanaan iso raktor ollut tämä. Sitten kun se tuli nelikkona vielä sitten jossain vaiheessa. Se on se 6-pyttinen 1690, se olisi kyllä hieno. Niin. On silloin hammattavassa. Joo. On niitä silloin täällä myynnissä aina, on hirveiset hinnat. Niin. Tämä on kyllä kommuna tämä. On tämä silleen juhlavan näköinen. Niin. Ei siinä tosiaan paljon kopin muoto, vanteen muoto. Tälläkin voisi ajella sadepäivinä sitten kun niin. Kop. Täällä on vähän tarkoitus, että niitä polttopusäkkiä siitä. Niin. Tässä on pitkä nokka, ei nokka. Ei. Siirrettiin muutama, niin ei minkäänlaista ei värähtänä etuutia. Oliko tämä jo paino? Se kolme. Onko se 3 tonnia vähän pian? Joo. Olikohan painaa 1290. Sitä se luokko. Siinä on se painavampi on se koppi. Niin. Tässä se seuraava vuosimallia, niin siinä on tullut se Securan koppi. Niin. Se hirmu korkea on se koppi. Ja pitkä on nokka. Pitkä nenä. Tämä on kyllä hyvä, kun se oli vielä muolattu sille, että se laitettu on. Joo, nuo ja sitten koneremontti on tehty. Ja mä vaan sen nokkapumpun. Mä uskoisin, että jos mä näihin kyllästyn, niin nää kyllä mennään kaupaksi. Kyllä ne on. Näillä on hirmu kysyntä ja hyvät, hyvissä hinnoissa. On, ja sitten on niin materiaalia, että niitä on tehty jo. Niin se on, että toimivia koneita on. Toki 99, mikä silloin on, niin. Ja mä itsekin ajattelin tullata sitä kalua, mutta siitä on tullut hirmu hyvää työkone. Niin. Niin se on silloin se on aika huono. Se on jumissa kone. Niin, ja sinä laittelit sen. Laitoin. Sitten kopista puhuttu. Sulla on hyvä tilaa vielä rakentaa osso. Meikälän ei hirveesti niille osso tehdä. Ihmettely. Osso on ehkä... Mä en tiedä tarpeeksi monta kertaa aina purkkaiden laittaa.
Meillä eipä sen mopolla ajele, mä oon huono keli. Nyt tässä on se kaasutin. Kaasutin veri. Niin. Nyt se toimii. Niin. Tuliko teholis? Kyllä se kierroksia ottaa, mutta ei se ole nopeutta kahtaa. Niin. Viritystä. No, ei oikeastaan, kun se on vakiokaasu. Niin. Ei siinä nyt sitä rajoitinta ei sille ole. Mm. 45 kohdalla niin se iski niinku lukoon pealle se ruisku. Joo, niin se kautta sot sytyisi niin. Tapa. Nässä ei mitään. Pitäisikö sinun kokeilla tuota Kesla homma. Niin siihen vähän puita, Rasko. Ja tuu ajettua Savosto. No, testkaup. Ei se on tehtaan testikärryt. Ei se mennä takaisin. Älä anna mennä. Ei, helvetin kallis eikä. No kuormainen on hyvä. Peto on sitten vähän semmoinen auttava. Pitäisi enempi olla paukkuja tuossa raktoriin. Tuossa ulos. Hydrauliikassa. Harmi, että sillä on vaihtanut sitä isoa. No en tiedä, olisiko nyt silläkin sitten. Oletko nämä vaihtanut paksumat vai oletko nämä? Nämä on, mitkä mulla tilasin tuolta. Joo. No, no pikkusen. Et paljon oot tuota maantien ajoa, niin ei ne kuluttu. Niin. Me tässä rumuu. No, tuollakin on keitä. Niin, se on ne laittaneet. Kyllä tuolla mäestä piti niin tuota sanoa jyrkkää siellä, niin tulla pakitto pois. Jaa. Se ponsen jäljiltä oli se ajoura siinä. Mutta se on se lum semmoista, se jauhatutta. Niin ei se rinteessä, ei sitten se... Niin, mä näin. Ei mä. Hän toi jahotettu ponssekin, jotta pääsi rinnettä ylös. Näin. Tehän jämäkkä kärri, että kuorman on kyllä hyvä. Joskin sillekin saisi vähän enempi olla tuota tuotto. Niin rauhallisesti liikkuu. Näin. Olisiko se sillä ollut mahdollista, kun työ korjasi tästä pomppua, niin laittaa? Niin, että mitähän ne sanoo siitä ne huoltomiehet, että se ei tuohon, kun ei just käynä. En ole ihan varma. Näin. Sitä on jotta puhetta. Mutta kun mulla toimii, tuo patu toimii hyvin sille ja oma se Kesla toimii hyvin. Niin. Niin. Niinpä. Tämä ei joku väliaikaisesti. Siinä natiikassa on jännä, kun se on. Siinä 45, taisi olla vain 40. Ja siinä vaihteiston kylässä on semmoinen niin matkalla. Tai semmoinen laatikko. Joo. Sen vaatti kokonaan pois, niin siellä on ne rattat. Ja siihen sai sitten vaihtoon ne. Isomman pumpun. Niin. Mä vaihdoin siihen, onko se 57, kun se tuo. Joo. Sehän se farmikuorma, niin sehän heilu ihan eri tahti. Kyllä ihan hyvin tuo omaakin, mutta tälle saisi pikkusen enempi olla. Ja tulee sitten nykyraktorille, että sehän se on. Niin. Nykyraktorille se 100 litroa tullut. Niin. Mähän tuossa nelivetoverkossa on. Sinne 50 tuotto, niin eihän se riittäisi tämmöisille olla. Ei, se on semmoinen kuin se 50 luokko on tuota, kun ne pumput yhdistää tuossa 365-osessakin. Tuossa isossa taavitissa on 28. Niin. Tai tuolla noissa 95-osessakin on ja pikkuverkossa on 4000. Oliko aika hei 1290, olikohan 32 litraa? Tuossa 8-80, niin ei siinä varmaan 15. Niillä ei ole tarvinnut kuormaa mihinkään, kunhan saatu nostolaite ylös niin, vaan. Pitää tuo korkeintaan tämä peräkin.
Ei kun kokkeile. Ja samanlaiset liikkeet hänne on kuin tuossa kaivurissakin. Istu voida ei käynti. Kyllä pohjaa avaamasta. Niin. Tästä. Joo. Onko tässä nyt vain? No se on varova. Kyllä. Ei. Jääntykö tämä istuun? Lähti. Joo. Se kääntyy tuota. Se siellä on se vipu. Tämä joutuu vähän taaksepäin vetämään, jotta se sopii kiääntymään. Ai niin kuin tämä istunto. Mistä sitä vedetään taas? Se on tiellä, on se tuossa, on se. Se. Sopii mono siitä. Niistä nappuloista sieltä takana niin liikkuu nuo jalat. Toisesta siitä laskee. Onko se tästä toinen? Joo. No. Sitten näistä, tästä toimii kouran auki ja kiinni ja tuosta jatkaa. Muutenhan siinä on liikkeet niin kuin on tottunut tekemään. Herkkähän se on. No on. Mekanissiin tottuna äkkiä, niin tuo herkkyys. Sain vähän puun. On tässä voima. Mitä sä oot kokeilla, mitenkä etää se yleittää katolla? Niin. No melkeinpä yltäs, 8.7 metriä.